MTDI pumpun tekeminen tuossa, eli 2,7-2,9. No niin. Nyt meillä on auto periaatteessa tyhjäkäynnillä. Dieseliä. Mutta mulla ei ole niinku semmoista minkäännäköistä fiilistä, että miten tiukalla tän remin pitäis olla. Parti oli pois. Mekaniikki. Elää huua. Piti on kaikki tän vittua. No niin, jatket vääntäkään. Niin mitä me siihen vihaamme. Mä oon vaikka sivuun tuota prepiä irti. Pitäis taalata. Jotain mitään liikikästä. Tervetuloa uuden videon pariin. Ohjelmassa olisi sitten MTDI-pumpun tekeminen. Mä ajattelin, että tehtäisiin tällainen step by step. Askel kerrallaan mennään ja mä selitän sitten koko ajan, että mitä mä teen ja miksi. Eli tässä nyt tarkoitus tehdä niin hyvää kuin mahdollista mekaanisena. Mutta sen kummemmin lyrisemättä, niin katsotaan ensin mitä vehkeitä tarvii. 14 millin pitkä hylsy käy näihin nestepään takaiskuihin. 17 millin hylsy käy näihin panioihin. Sitten erikoistyökaluja. Nestepään korkiavaustyökalu. Painentassausventtiilin avaustyökalu. Governorin eli mekaanisen pumpun ohjausvivuun avaustyökalu. Ja viimeisenä sitten sähköpumpuun hojainlaitteen lukkopultin avaustyökalu. Sitten T30 torksi käy kaikkiin näihin pultteihin, kynää muistiinpanoja varten, työntömitta. Tämä on ehdoton, tämä on pakko olla. Mutta jos haluaa oikein tarkkaa olla, niin heittokello. Lisäksi täytyy olla räikkä, joka sopii näihin kaikkiin hylsyihin. Ennen hommin ryhtymistä, niin kannattaa selvittää molempien näiden pumppujen sarjanumerot. Koodi NR, niin tämä 046 alkunen numerosarja on sun pumpun sarjanumero. Ja se löytyy molemmista pumppuista. Sun pitää varmistaa, että se mekaaninen pumppu, jota sä käytät, että se on lefti, eli vasemmalle päin pyörivä. Koska tässä autossa on volkkarista poiketen, niin tuo syöttöpumppu tuolla moottorin takapäässä. Eli jos syöttöpumppu on nokkaremmillä, niin se on raitti, eli oikeakätinen pumppu. Ja jos se on tuolla nokka-akselin päässä takana, niin se on lefti. Eli näiden molempien pumppujen pitää olla leftejä, eli vasemmalle päin pyöriviä. Nyt kun meillä on sitten oikeat pumput, niin voidaan lähteä purkkaan tätä sähköpumppua. Avataan kaikki tämän ohjainlaitteen ruuit. Tähän käy tämä, tähän lukkopulttiin, niin käy tämä erikoistyökalu. Nyt meillä lähtee tämä meidän ohjainlaite irti. Näin. Käännetään tämä pumppu pystyyn. Voitaisiin katsoa toi K-mitta, että se vastaa tuota pumpun sarjanumero antamaan arvo. Tämä mitataan siis sillä tavalla, tämä K-mitta, että asetetaan tämä periaatteessa niin kuin tämän tönärin nolla tähän nestepään koneistettua pintaa vasten. Ja sitten tällä tönärin karalla mitataan tämän nestepään männä etäisyys tähän koneistettuun pintaan. Ja vastaushan meillä on 2,9, eli se vastaa tota meidän
K-arvoa, mikä mulla on täällä lapulla tossa. Eli 2,7-2,9. Sitten irrotetaan nestepää. Tämä on nyt siinä mielessä tarkka homma. Eli jos te käytätte tätä 11 millistä nestepäätä, eli vakio nestepäätä, kun te kassaatte sen pumpun, niin putsatkaa se pumppu hyvin. Mä en itse käytä nyt tätä, mulla on 13 millin nestepää valmiina, niin tää 11 millin nestepää ei mene nyt käyttöön. Ja nyt, kun kaikki pultit on löysätty, niin nestepään palautinjouset alkaa tuolta ponnistaa tuota nestepäätä irti. Se ei sieltä räjähä mihinkään, mutta siellä on vähän jännitystä. Ja nyt varovasti nostetaan tämä nestepää pois tästä. Näin. Ja tässä meillä on sitten nestepään mäntä ja sen palautinjouset. Sitten me voidaan tiputtaa tämä mäntä tänne omalle paikallensa. Sitten meille näkyy täällä nokkalevy ja nestepään K-arvon säätösimmi. Otetaan pitkänokkaiset kärkipiheet ja otetaan säätösimmi pois. Ja nokkalevy myös. Mehän siis käytetään tätä nokkalevyä. Joten mä laitan tän nyt tänne puhistettavien osien joukkoon. Tätä säätösimmiä me ei ehkä tarvita, mutta laitetaan sekin kuitenkin talteen. Ja näin meillä on sitten esillä ajoituksen säätimen rullat. Mehän aloitetaan tämän rullakehikon irrotus sillä, että nostetaan tää siis käyttöakselin ristikko, jolla siis nestepään mäntä tulee käyttöakselin päähän kiinni. Mutta laitetaan tää moottorin alkuperäisen pumpun jousi, tämän ristikon jousi talteen, koska tätä me käytetään. Otetaan varovasti nämä kaksi rullaa pois. Varotaan, että ne ei hajoa. Näin. Nui se leviää. Jalla. Tämä on sitten tapin vasemmalta puolelta. Nyt sitten irrotetaan tää. Tällä näkyy tällainen sokka. Noin. Otetaan sekin talteen, me tarvitaan sitä. Ja sitten tappi. Eli tapin läpi menee pystyssä pienempi tappi. Näin. Tämä oli tuon äskeisen peltisokan alla. Otetaan sekin tonne talteen. Ja sitten meidän täytyy liikuttaa tää ajoituksen säätimen tappi täältä pois. Näin. Noin. Ja nyt tän rulla kehikon pitäisi nousta täältä pois. Noin. Hyvin nousi. Ja tässä meillä on sitten käyttöakseli. Tästä pumpusta me ei tarvitakaan muuta. Homma jatkuu sitten sillä, että puretaan tää meidän mekaaninen pumppu. Ja sehän lähtee sillä, että me otetaan tästä tää kansi pois. Tästä pumpusta on varastettu kaasuakseli. Tai ei varastettu, vaan lainattu. Noin. Tosta reiästä tulee alun perin kaasuakseli ja governorin jousilimppu. Se jousilimppu tulee tähän kiinni. Eli nyt mä näytän teille, miten tämä mekaanisen pumpun säätöhommeli toimii. Tämähän koostuu tämmöisestä epäkeskosäätimestä. Eli meillä on tässä tällainen limppu ja täällä on tällaiset keskipakosvoimalla levittyvät painot. Tähän tulee sitten kaasuakseli ja jousi. Tähän tulee sellainen
akseli, jonka päässä on vipu. Eli periaatteessa, kun sulle tulee kaasuvipu tähän näin. Tällä tavalla näin. Niin myöskin tuolla pumpun sisäpuolella on sellainen pieni vipu. Ja tämän toiseen päähän tulee jousi, joka tulee myöskin sinne kaasuakselin vivun päähän. Eli tässä on jousi välissä. Eli kun sä väännät kaasun pohjaa, niin se jousivoima vettää tämän kaasun päälle. Näin. Ja sitten kun tämä pumppu pyörii, niin nämä painot täältä auki ja nämä painaa kaasua pois päältä. Eli periaatteessa tämän keskipakovoima ja se jousivoima on koko ajan tasapainossa. Tyhjäkäynnillä tämä voima on tosi pieni ja jousivoimaakaan ei juuri ole. Eli se pysyy tällä tavalla tasaisena. Kun sä painat kaasua, tyhjäkäynnillä kun sä painat kaasua, niin se vähän aikaa pysyy tuo kaasu päällä, mutta kun moottorin kierrokset nousee, niin tämä limppujen voima voittaa sen sun kaasuakselin jousen voima ja alkaa painaa kaasua pienemmälle. Näin. Sillä tavalla tämä toimii. Tähän tulee sitten syöttöruuvi. Tällä syöttöruuvilla siis säijetään sitä perusasetusta, mistä se lähtee sitten tuota kaasua painamaan. Sitten jos teillä on turbovehe, niin teillä on tällainen kansi siinä pumpussa. Täällä sisällä on kara. Tässä on tällainen systeemi. Eli tämä vipu tässä vastaa tähän meidän kaasuhässäkkään. Eli me ei saada kaasua ihan pohjaa asti, kun täällä on kara paikallaan. Tämä vastaa tämä vivun pää tähän. Eli kaasu ei mene pohjaa asti silloin, kun ei ole ahtopainetta. Mutta kun ahtopaine nousee, niin täällä kara painuu ahtopaineesta alas. Tästä menee ahtopaine tänne sisään. Ja se kara on tämän näköinen. Eli nolla ahtopaineella se tappi on tossa. Mutta kun ahtopaine painaa karaa alaspäin, niin se tappi pääsee menemään sisäänpäin. Ja kun tappi pääsee sisään, niin tämä vapauttuu tänne näin. Ja silloin kaasukin mahtuu menemään pohjaan. Eli silloin kun sulla on autossa ahoalainen syöttö, niin tämä ahoalaisen syötön tarkoitus on ainoastaan leikata sitä sun perussyöttyä silloin kun sulla ei ole ahtopainetta. Karojakin on monenlaisia. Mulla on tässä tällaisia Kiinasta tilattuja ja sitten mulla on tää vakiokara. Siinä on pikkasen enempi profiilia tuossa Kiinan karassa. Ja nyt laitetaan pumppu pyörimään. Te huomaatte nyt, auto ei ole käynnissä. Täällä on perussyöttö vaikka tässä ja kaasu on nollassa. Ja nyt mä paan auton käyntiin. No niin. Nyt meillä on auto periaatteessa tyhjäkäynnillä. Mä painan kaasua. Täällä ei ole hirveä voima. Eli nämä painot ei aiheuta mulle minkäännäköistä päävaivaa vielä. Mutta nyt kun mä painan kaasua ja mä moottorikierrokset nousee, niin nuo limput muuttuu tosi riskeiksi. Eli kierrosrajoitin toimii. Nyt kun meillä on kansi irti, niin voidaan irrottaa tää on kylmäkäynnistimen vipu. Eli kun moottori on kylmä, niin tää vipu vettää näin ja vettää itsensä tänne ja säättää ajoitusta aikaisemmalle. Aina. Näin. Lintua. Seuraavaksi me avataan governorin. Sitten onkin taas aika kääntää pumppu pystyyn. Ja sitten avataan taas nestepään pultit.
Ja joskus käy näin. Meidän pultti ei aukea. Ei muuta kuin... Poikki vaan. Näitä ei kannata sääliä. Joo. Ja näin meillä nousi nestepää pois. Eli taas oli sama homma, että otettiin nestepäämäntä pois. Mutta täälläpä olikin nyt kaksi tällaista hassua pientä jousta. Ja nämä jouset painaa tätä meidän governöriä alaspäin. Eli nämäkin antaa sitä vastapainetta. Tässä tapauksessa syöttöruuille antavat vastapainetta. Nämähän tulee tällä nestepäässä näihin pieniin reikkiin tällä tavalla. Näin. Täältähän nousee nyt sitten kans simmi. Ja nyt me voidaan periaatteessa vaan vettää governöriä tältä alakautta pois. Sitten me otetaan täältä nokkalevy. Sitten täällä on myöskin tällainen jousi. Otetaan tää ristikko. Eli meidän täytyy nyt käyttää tässä pumpualakuperäistä ristikkoa, koska meillä on pumpualakuperäinen käyttöakseli täällä. Ja sitten taas sama juttu. Otetaan peltisokka irti. Näin. Sitten tappi. Noin. Kehikko pois. Ja nyt sitten muistetaan, että me laitetaan tää TDI:n rullakko tänne, niin käytetään TDI:n rullakon tappia sekä sokkaa. Koska jos sä meet laittaa vahingossa nyt D-kun sokan ton rullakon kanssa, niin tää tappi pääsee täältä ulospäin. Se voi aiheuttaa tuhoja. Tarkkana. Ja nyt niin me huomataan, että tässä on tällainen lovi. Mutta tässä meidän TDI:n rullakossa ei ole lovea. Ja se johtuu yksinkertaisesti siitä, että tässä meidän sähköpumpussa ei ole tätä keskipakosäädintä. Ja meidän nyt täytyy tohon meidän kehikkoon sellainen tehdä. Tämä siis pitäisi tehdä sopivaksi tohon mekaaniseen pumppuun. Eli kun sä laitat tämän ajoituksen säätimen tapin alaspäin, niin tuosta ihan ylhäältä leikataan pikkupala pois. Sitten vielä hiomalla aikalla rälläkällä syvennetään sitä sillä tavalla, että se keskipakosäijä siinä mahtuu pyörimään. Eli ei muuta kuin reippaasti vaan tuosta rälläkällä palaa pois. Näin. Tämän ei edes tarvi olla tasapainossa, koska tämähän ei liiku kuin tämän verran tuolla. Pääasia, että et painat tuolla rälläkällä liikaa, ettei tää sinistyttää. Koska silloin toi pehmenee ja kulluu nopeammin, mutta kun hiljaa vaan laikkaat sen, niin hyvä tulee. Se olisi valmis. Nyt testi, että miten se sinne sopii. Kyllä kestää ajoittaa vaikka mihin suuntaan. Nyt sitten vaan pumpu koko koteella tänne vaan löpöön. Ja... Eli otetaan pensseli ja täältä vaan tätä löpöä ja ruvetaan siveleen. No
No niin, ja nyt kun tämä pumpun kotelo on puhistettu, niin sitten pitäisi irrottaa tämä Governorin keskipakosäijin tästä. Se on vähän kinkkinen homma, koska se pitää tosi tarkasti painaa mieleen, että missä asennossa se on ollut. Kannattaa merkata siis ylös jotenkin. Ensin avataan tästä tämä lukkomutteri. Näin. Ja sitten laitetaan avain kiinni. Katsotaan, missä asennossa se avain on. Sitten laitetaan laskeen kierroksia. 1, 2, 3, 4, 5, 15. Eli noin 16 kierrosta. Rosta. Ja sitten vejetään vaan tää akseli täältä sisästä pois. Noin. Ja tää säädin lähtee näin. Ja täältä tippuu sitten kaksi rikkaa. Toinen on periaatteessa tiivistä ja toinen on simmi. Otetaan ensin tää akselin pää tästä. Näin. Sitten kädet tänne alle. Noin. Tiivisteet pysyy paikallaan. Tossa on painojen lukkoprikka ja täällä on simmi ja tiiviste. Nämä talteen. Sitten voidaan kääntää pumppu taas näin päin. Nyt lähtee käyttöakseli irti. Näin. Käyttöakselin mukana tulee siirtopumpun kiila ja täällä taustalevyn ja käyttöakselin välissä on myös tämmönen laakerisimmi. Noin. Ja nyt meillä on siinä taustalevy ja taustalevy alla sitten siirtopumppu. Nyt poistetaan tuo taustalevy ja katsotaan vähän sitä siirtopumppua. Painetta mieleen, missä asennossa tämä taustalevy oli. Eli mun tapauksessa toi polttoaineen tuloreikä on keskipakosäätimen oikealla puolella. Noin, irtos taustalevy. Täällä meillä on sitten tämä meidän siirtopumppu. Mulla nyt on tuossa autossa sähköinen polttoaineen siirto. Niin mä poistan tämän alkuperäisen siirtopumpun kokonaan, koska se vaan kuormittaa tuota pumppua tuolla, tätä itse koko syöttöpumppua tuolla ihan turhaan. Tämäkin toimii periaatteessa keskipakosvoimalla, eli kun tämä pyörii tämä kiekko, niin täältä nämä kelluvat siivet nousee näin. Ja tänne väliin menee polttoainetta. Tää on epäkesko. Siipi puristaa tänne pieneen tilaan se löpö ja se tulee täältä painepuolen reiästä pumppuun sisälle. Voitais myös purkaa tää ajatuksen säätimen mäntäkotelo. Noin se leves. Täällähän ei siis oo ku jousi, joka on täällä männän sisässä. Eli meillä on mäntä. Tänhän tulee se ajoituksen säätö rullakehiko tappi. Tänne puolelle tulee jousi, jousta vasten simmi ja kansi. Ja kun täällä pumpun kammiossa nousee paine, niin tämä mäntä alkaa painua siitä paineesta tätä jousta vasten. Ja samalla se kääntää sitten sitä meidän rullakehikkua sillä tavalla, että pumppu kääntyy aikaisemmalle. Eli se säättää sitä ajoitusta kierrosluvun mukaan. Mulla tulee nyt vähän erilainen. Mulla ei tule tätä alunperäistä siirtopumppua ollenkaan, vaan mulla on toi sähköpumppu. Eli mulla nousee kammiopaine sitten ahtopaineesta. Eli
sitä tulee himpun verran erilainen. Mutta nyt voitais lähteä kassaamaan, kun on poistettu toi siirtopumppu. Tätä siis ei tarvitse tätä siirtopumpun poistoa tehdä, eikä kannatakaan, jos sä niinku ihan normaalisti meinaat VE-pumppuna niinku jossakin D-kussakin käyttää, että se on niinku nostaa itse polttoaineensa ja ylläpittää paineensa, niin tätä vaihetta ei tarvitse tehdä. Muuta kuin ehkä sitten puhistusmielessä. Mä nyt aloitan sillä, että mä vähän rasvaan tätä meidän koteloa. Sitten me laitetaan tämä meidän taustalevy. Sitten ruuvit. Noin. Ja sittenhän me vaan pudotetaan akselisimmi ja akselireiästä sisään. Ensin kuitenkin vähän rasvattaan tätä akselia. Näin. Ja näin se on siellä. Siirtopumppua ei vaan enää oo. No niin, nyt on kaikki osat putsattu tuolta likaisesta löpöstä. Ne on käyty kaikki läpi paperilla ja cleanerillä. Ja nyt mä kaajan tänne puhasta dieseliä. Sen verran, että kaikki osat peittyy. Näin. Seuraavalla kerralla sitten aloitetaan kassaamaan tätä pumppua. Tarkistetaan K-arvo, että tarviiko sitä säätää. Ja jos ei tarvi, niin sitten ei muuta kuin kassaa vaan. Tää yläosa meiltä jää kassaamatta siihen asti, että mä saan tämän vanhan pumpun tältä pois, koska mä käytän tuon pumpun kantta tässä, koska se on modifioitu jo valmiiksi. Tästä on hyvä jatkaa seuraavalla kerralla. Osat pysyy tuolla hyvänä. Nyt ei muuta kuin seuraavan kertaan. Moro!